Mikä nyt on? Tarvitsis päästä vessaan. Tänne et tuu, mulla on tukalaitto kesken. Mitä vielä? Kauhea pissa. Aivan sama mun puolestani kuseva kauhea. Tarvitsis päästä kauhea kakaan! Kuule pasko, housuihis pasko nurkkis. Mitä? Tarvitsis päästä. Aivan sama. Ihan pimeät. Anteeksi. Anteeksi. Oli kyllä niin kova taimous, että ei pysty. 2-5-20. Käy. Hei, nyt toi aika alkaa vieriä aika lujaa.